Arvoisat viranomaiset ja ystävät kuultaiset, nämä pikkupojat ei ole päässyt meille moneen aikaan. Tomi ja Tuomas, 12-15-vuotias. Tämä eks estää näkemästä meitä, koska mä asun nykyään hänen ex-vaimonsa kanssa. Hän haki itse avioeroa. Mikä on homman nimi? Asumme samassa kaupungissa. Nämä pojat on kultaisen erityispoika. Missä nämä pojat on? Sofia ei kyllä kerro missään. Tää on sydäntä raastavaa. Arvoisat kollegat ja ystävät, missä on rakkaus? Missä on lähimmäisen sydän? Taivaan isän. Tomi ja Tuomas on erityispoikia. Tämä on hätähuuto. Mä haluan lapset kotiin. Mä pelkään, että tässä tapahtuu ikäviä käänteitä.